Niin mun teknolauantai, eli Big Saturday nostat. Mä olen pitkään ajettu lauantaisi vähän kovempaa. Mulla on aamun hyppyreeni, mikä lämmät mä tossa vähän aikaa stavattelin. Ja iltapäivällä vielä työntä kisaa otan ja Rebinin kanssa. Nyt kun kaikki kisat on peruttu, niin pakko keksi itselleen viihdykettä näihin lauantaille. Mut joo, aloitetaan tää. Niin päästään hyppymään. Hyppyjen jälkeen meillä on peruskuntakaverireeni vähän suflee. Ja 13.30, niin sit räjähtää. Tää on mun varsinaista seuraava juttu. Eli mulla alkulämpöihin oli upotettu nää yhden jalan puolikyykkyjen lämmöt. Ja nää on niinku mun varsinaisesti hyppyreeni, niin että tehdään vähän näitä ja boksihyppyä. Hypyt on tosi hyviä mulle noihin niin kun aamureeneihin, koska mä oon huono ponnistaa nostaessa. Niin sit mun kroppa on enemmän hereisin aamu tai iltareenissä, kun aamulla tekee vähän hyppyä. Mut mä nyt teen nää viimeiset lämmöt, mistä mä käyn kasaamaan sitten, eli hyppypaikani. Hei! Hei hei! Tänne on tullut minä. It's me. Masolla. Tein tiukkaan, kun en osaa kipat. Näistä täytyy olla kaikki tasa ja hyvin mulle, että mä uskallan hyppiä näihin. Tuolla urkalle eli Santasportille ei ole kuin puisia pukkeja, niin niihin mä en pysty hyppiä ollenkaan, kun pelottaa. Mulla yhdistetään noihin hyppyreineihin ihan niin, että mulla on yksi voimaliike. Eli tässä tapauksessa on noin yhden jalan puolikyykyt, eli missä on vähän painoa mukana. Ja sit siellä on tämmönen yksi kehonpainon räjähtävä voimajuttu. Tuossa seuraavassa liikkeessä on toistepäin, eli me tehdään ensin porsovit ja sit siinä päälle noit koplethyppyjä. Mä odotan nyt sitä, että varmaan ensi viikosta eteenpäin niin me rupeaa olemaan lajinostoja, eli käytännössä tapahtuu niin, että osa räjähtävyysotuista tehdään lajina, eli tempauksia ylöstyönnön suhteen. Et nyt kun on ollut enemmän tämmöistä muuta. Ja mä koitan pitää aika tiiviin nää, että mulla on paino aika korkealla nyt. Niin mä pystyisin myös kuluttamaan enemmän näissä reeneissä. Siksi mulla on aika paljon kaikkia juoksuja ja muuta hardellia tänne ympärille. On aika paljon, että mulla on 4 kiloa yli painoja. Ja 1,5 kuukautta toki vielä aikaa, mutta pitää nyt koittaa vähän tsemppaa liikkuu enemmän. Mut pari kierrosta tätä jäljellä. Sitten alkaa seuraava setti. Tää on sama tulos, mikä oli
Tää kakkonen on itse asiassa niinku Erosen Teemun tulos. Kolmannella me on sama tulos kuin Juhani Tyrväisellä. Jos mä haluan Joonas Raskista ohi, niin mun pitäisi hypätä neljänteen. Eli pojat hyppäs tähän kolmanteen. Jos mä haluaisin heidät voittaa tässä, mun pitäisi saada yksi vielä näitä lisää. Mutta täytyy kyllä sanoa, että tänään on sen verran työssä jalkaa. Jos mä tähän pääsen, niin se on jo jees. Eli niin kuin mä sanoin, että se on enemmän mentaalista homma. Kyllä tästä, mikä kierros. Neljä, mä tuun hyppäämään vielä ennen EM. Mun pitäis käydä mittaamista. Yksi sarja jäljellä just tehty. Tiukempi aikataulu. Meillä on koskaan varmaan tanssittu viikonloppuisin näin aikaisin. Normaalisti Jenni on aamuuninen ihminen, mutta nyt mä oon Instagramin mukaan, niin sä oot siirtynyt nyt tähän aamureenaamiseen. Meillä tulee tänään uusi koreografia. Sä lähdet mitä sit seuraa. Meillä on ollut viime aikoina aika haastavia koreografioita. Rebi nyt ei ole reenannut ollenkaan muutamaa viikkoa, mutta ei Rebinin tarvitse reenata. Mutta aloitetaan, niin päästään syömään vielä tänään. Ja ihana tanssiryhmä, Step Up Dancers. Ja
se koko munaa tämä meidän koreografia, niin maksaa tänään lounaat. Eli meillä oli 45 minuuttia aikaa harjoitella tää tänään. Mut katsotaan, tuleeko valmista. Iltapäiväreeniin, että se onnistuu, ne voi muutama asia, mitä mun pitää tehdä. Mulla on tässä lounas meneillään. Mun pitää muistaa meikata, koska se on tärkeä osa sitä lauantaireenin rituaalia, että laittaudut sitä illan reeniin varten. Mä kerroin teille tossa hetki sitten, että mitä tää mun painonpudotushanke ei oikein lähtenyt käyntiin. Nyt kun mä katson tätä mun lautas, missä on vähän kebab-eläintä ja pari pizzaslicea, niin omalla tavallaan mä ymmärrän itseäni kyllä nyt, että minkä takia mun paino on sen verran korkea. Toisaalta, koska tänään lauantai treenaan tosiaan se pari-kolme kertaa, niin se ei ihan niin hirveästi haittaa. Jos puhutaan vähän ruokavaliosta ylipäätänsäkin, niin mähän itse otin siis hyvin vähän näitä epäterveellisiä osuuksia. Se ei edes haittaa siis se, että jos sä syöt slicein pizzaa, jos sä syöt sen yhden slicein, etkä sitä kokonaista pizza-ympyrää. Eli kohtuus kaikessa. Enemmän ehkä meillä on ongelma se, että meillä on himas pätkiskakku, mutta jos mä työnnän tänään 120, niin mä oon luvannut itselleni, niin mä saan se pätkiskakku suoda ihan vaikka yksin. Jos nyt totta puhutaan näistä mun kiloista iltaa varten, niin mulla on yleensä siis silleen, että mulla on kolme tavoitekiloja. Eli mulla on semmonen, mihin mä oon vähintään tyytyväinen, sellainen, mihin mä oon supertyytyväinen, ja sit semmonen jymyjättipotti, että jos se onnistuu, niin kaikki on tosi hyvin. Tänään ne menee 10-15-20. On mulle niin kuin tänään semmoista jutut, että jos mä kympin saan työnnettyä, niin se on semmoinen vähimmäisvaatimus. Toki mä en ole kymppiä kyykyn kautta työntänyt, niin 1,5 vuoteen reeneissä. Mutta niihin me lähdetään. Meillä on Rebinin kanssa tänään semmoinen kilpailu, että se häviää ja joutuu siivoamaan salin yksinään. Ja pikkuotto on kans mukana kilpailussa. Mä oon aika varma siitä, että tänään mä pääsin reenistä lähteä suoraan kotiin, että muu siivoo salin puolesta. Mutta katsotaan, mä vedän nyt tätä kepalua tässä vähän naamariin. Otan pienet levot ennen iltapäivän reeniä. Päivän tärkeimmät asiat on nyt tehty, eli lämpärit on valittu. Tänään mä otan uuden vyön testiin. Terveisiin Jerelle vaan, kun lähetti tämmösen chicin uuden mallin. Tää on kyllä koko XS, ja niinku puhuttiin, että kebabbi on maistunut, että saa nähdä, että mahtuuko tää mun ympäri. Jos ei mahu, niin sit mennään vielä vanhalla. Mä alan rupeen tekee raakarinnalla vetoja alkuun. Sitten otetaan työntöykkösiin. Valitettavasti kilpailukumppani Otto Liikanen ei ole saapunut vielä paikalle, hän on myöhässä. Mutta Rebin Retsatsaari on upaakut tuolla työntämässä tänään 175 kiloa suorille. Peetun tekemä liikkuvuusohjelma, mitä mä tein ennen reeniä. Mulla on takareidit ja olkapäät kyllä niin jumiset. Mulla olisikin noidannut, eli kun mä kävin täyttää mun vesipulloa. Mä selvitän elossa tästä reenistä, niin olisi hyvä. Kristiina Mäkelä valmistautuu viikonlaista pidettäviin yleisurheilun halli EM-meihin. Kristiina Reena päästään meillä.
Ei tunnu kyllä kauhean hyvää. Takareidet on jo jokiksessa. Tuntuu, ettei saa happea kiinni. 50 viimeis. No, Rebinin antoi mun 60 kiloa tasotus. Voitto, se on huonokin voitto. Täytyy nyt koittaa. Räpiköin. Näin sitä vaan siirryttiin tämänkin kilpailun johtoon. Rebin joutuu korottamaan. Thank you.
helppoa. Ei tullut ihan sellainen reeni kuin ajattelin. Mut yhden osto, kun pystyis vielä klaaraamaan, niin se olisi sitten siinä. Se näkyy. Vaikeana tästä. Yes. Mä ylitin itseni. Joudu siivoamaan. Ei se haittaa, nyt ei kyllä haittaa. Mä ajattelin, että ymmärrättekö te oikeesti, että millainen henkinen taistelu toi on. Mä teet yhden vedon tossa jo matkalla, että sä pystyt nousemaan siihen samaan rautaan uudestaan. Se ei oo kauhean helppoa. Ei kyllä ollut ihan semmonen kuin Strömsös. Tähän voisi sanoa vaan, että mä lopetan painonnosto niin kuin mä yleensä teen. Mut mulla on nyt 2,5 viikkoa, mä oon tehnyt ennätyksiä joka ikisessä treenissä. Niin vähän löysää Annille. Ihan vaan yleisölle tiedokset. Mun paras reenityöntö, mitä mä oon koskaan työntänyt, on 117,5 ja tossa on 113 kiloa. Ei me nyt ihan hirveen kaupan olla. Ja aivan susi huono päivä. Tarinan opetus on se, että kun joskus oikein yrittää, niin voi myöskin joskus onnistua. En tänään, mä siivoon. Mut laittakaa mun kanava jakoon, ei kun seurantaa. Ja jos tykkäsitte, jakakaa tätä videoa. Mä kerään nyt itseni täältä lavalta jakamani ja alan siivoamaan. Nähdään ensi kerralla.